Veetu. Sehän tulee sanoista visuaalis-ekologinen hajautetun energiatuotannon malli ja sen kehittäminen. Eli ajatuksenahan on se, että energiatuotanto yleensä on Suomessa ja maailmallakin varsin keskittynyttä, vaikka se olisi kuinka luonnonmukaista muuten. Tuulivoimalat on tuulipuistoina, aurinkovoimalat on aurinkopuistoina. Veetussa on ajatuksena se, että monista pienistä energiatuottavista yksiköistä saadaan energiaa, joka yhdistetään verkostossa. Ja tässä verkossa sitten siitä tulee iso ja laajalla alueella oleva energiayksikkö voimalla. Visuaalinen tarkoittaa taas sitä, että se sopeutuu ympäristöön mahdollisimman hyvin ja siihen niihin olosuhteisiin, missä ihmiset jo asuvat. Tai jos uutta rakennetaan, niin se on jo suunnittelussa otettu huomioon. Ekologinen tarkoittaa sitä, että siinä käytetään niin paljon kuin mahdollista kierrätysmateriaaleja, kehitetään niihin perustuvia innovaatioita. Ja niissä ne tuotantomuodot on sellaisia, että ne ovat uusiutuvia ja mahdollisimman vähän uusiutumattomia energiamuotoja käyttäviä. Ja tämä käytännössä, jos käytännön tasolle mennään, niin tarkoittaa sitä, että me voimme tehdä esimerkiksi turpeesta aurinkokennon, joka tuottaa energiaa. Tai me voimme tehdä kovalevyistä, tietokoneiden kovalevyistä, tuulivoimaloita, pieniä tuulivoimaloita, joita voidaan liittää yhteen ja joista saadaan energiaa esimerkiksi valaistukseen. Ja riippuen siitä, että kuinka paljon niitä yhteen laitetaan, niin minkä tyyppisiin käyttökohteisiin tästä voidaan käyttää. Mutta niistä voidaan tehdä taidetta. Voi itse olla taideteoksia, tai niistä voidaan sitä energiaa hyödyntämällä saada valotaideteoksia ja niin edelleen. Tässä on se perusidea tälle meidän Veetu-suunnittelulle ja Veetu-hankkeelle. Se taideprojektista. Hyvää tänne palautetta.